Joo, vielä sunnuntaa iltoo tieltä ja tehdäänpäs nyt semmonen homma, että tehdään tähän urheiluhommaan liittyen niin semmonen kysymys-vastausvideo. Elikkä juoksuhommat ja varmasti koko painonpudotusprojekti, kun minä aloin sitä elämäntapamuutosta tekemään sieltä maaliskuusta lähtien, niin siihen liittyen ja se on kuitenkin ollut pitkä projekti ja nyt se on menossa siihen ultrajuoksusuuntaan ja juosta jo todella pitkiä matkoja, niin siihen liittyen voi laittaa kaikkia kysymyksiä tähän koko hommaan liittyen. Ja kun mulle tullut niitä yksittäisiä kysymyksiä, niin ei tarvi sitten joka videolla ruveta erikseen käymään läpi, että kuitenkin niin kun silläkin on semmoisia asioita, jos rupeaa läpi käymään, niin siihen yhden videon niin kun yhdessä niin kun semmoisessa blogissa se on edes käytyä läpi, että niihin on parempi tehdä sitten yksi semmoinen kysymys vastausvideo, missä pystyy sitä yhtä asiaakin sitten tarkemmin käymään kaikkea läpi. Ja periaatteessa minun elämähän koostuu nyt videossakin periaatteessa kolme asiaa. Paitsi tällä kanavalla nyt kahteen, että perheasiat. Perhehomma on, sitten on työ ja kalastus, mutta sekkihän on minun se kalastus, ei ole periaatteessa minun harrastus, vaan se on työ. Että sitäkään minä en niin pysty harrastuksena ottamaan, koska kun minä lähden vesille tuonne, niin arkipäivinä sen 8 tuntia olemaan, niin minä olen töissä. Töissä, että siinä on semmoinen tietynlainen painekin, mikä tullut työstä ja näin, ja tietyt velvoitteet, mitä minun pitää tehdä, niin kalastusta minä en sinällään pidä edes harrastuksena, vaan se on yksinkertaisesti työ. Ja sitten kolmantena tullut tosiaan tämä juoksuhomma ja tämä on semmonen, niin mitä voi sanoa niin aidosti, että se on oikeasti harrastus ja semmonen kansan intohimo. Toki kalastus on, mutta tämä juoksuhomma on semmonen oikein, siihen mulle on semmonen oikein polttava intohimo. Että ei ole semmoista aikaisemmin, joskus on aikaisemminkin tosi niitä pitkiä matkoja juosu, mutta ei ole tämmöistä niin poltetta ollut ja paloa siihen asiaan, niin kuin nyt on. Mutta semmonen tehän kysymys vastaus video tähän urheiluasioihin liittyen ja tähän videoon lyöttää niin paljon sitä kysymystä kun sitä tullut ja sitten tehdään niistä semmonen kokonaisuus mihinkä minä vastaan ja näin pois päin. Mutta eipä sitä tälle ilto tämän kummasempia, että minä lähden iltakahvit tuossa hörppeemmän ja katsotaan vähän tuossa vaimon kanssa sarjoja näin. Mutta ei mitään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.